Minulla on 150 hehtaaria luomuviljeltyä peltoa ja vajaa 50 lypsylehemää sekä sivutoimena koneurakointia ja konekauppaa. Pyritään kehittämään tilaa siihen suuntaan, että jossain vaiheessa saataisiin lisää lypsylehemiä ja myös maito luomuun, koska tällä hetkellä meillä on parsinavetta. Vastoinkäymisiin pitää suhtautua siten, että niistä ottaa oppia ja pyrkii kehittämään itseään, eikä pidä lannistua, vaikka kaikki ei menisikään ihan käsikirjoituksen mukaan. Pyritään joutoaikoina kuntoilemaan ja talviaikoina moottorikelkkailu on semmoinen hyvä ajanviete sekä tietenkin sosiaalinen kanssakäyminen muiden kollegojen kanssa. Parasta työssä on se, että pystyn kehittämään jatkuvasti itseäni ja näen nopeasti työn tulokset ja niihin pystyy vaikuttamaan. Tässä työssä ei tule koskaan valmiiksi, vaan se on jatkuvaa itsensä kehittämistä.